Tää on kovaa. Hän näytä. Okei, tervetuloa taas uuden vlogin pariin pitkästä aikaa. Tänään on vähän outo päivä, koska tänään on koeviikko ja meillä kummallakaan ei ole koetta, joten me herättiin vähän myöhään ja me mennään nyt koululle safkaa. Sitten on vähän treeniä ja vähän ajotuntia ja vähän kaikkea. Mut aluksi business update. Laita hospa. Okei, tässä on meidän kalenteri. Näyttää aivan järkyttävältä. Aivan järkyttävältä. Täällä ei ole melkein mitään. Se johtuu siitä, että aluksi kun me tehtiin noita Facebook-mainoksia, niin me ei ihan saatu sitä toimii. Ja sitten meillä on vähän semmonen kassavirta-ongelma sen takia, että meidän asiakkaille yleensä kestää tosi kauan maksaa. Ja sitten kun meidän pitää maksaa myös meidän työntekijöille, sitten meillä ei ole rahaa heittää mainoksia silleen etukäteen. Ja sitten myös tosi moni meidän asiakas ei ole vielä maksanut meille, joka on vähän ongelma, koska me tarvitaan meidän rahaa. Ja silleen me ei ihan tiedä vielä mitä me tehdään. Me ollaan kelattu, että me tehtäis yhteistyötä jonkun maksutoimiston kanssa, tai mä en edes ihan tiedä miten noi toimii, mutta silleen, että jotkut köriläät vaan menis näiden ovelle ja ottais näiden uuniin tai jotain, jos ne ei ole maksanut meille tai jotain. Mä en ihan tiedä miten tuo toimii. Basically mitä mä yritän sanoa on, että life ain't all sunshine and rainbows. Ja tälle nytten me ollaan tehty vähän tätä puhelinmyyntiä, tai oikeastaan nämä kaikki asiakkaat on tullut siitä. Se on toiminut ihan ok, mutta se ongelma on se, että koska meillä kummallakaan ei ole niinku ollenkaan aikaa. Et jos säkin oot vaikka kattonut meidän vlogeja paljon, niin me herätään, me mennään kouluun, meillä voi olla aamutreenit, suoraan sieltä me mennään treeneihin, meillä on sali, meillä on treenit, me tullaan kotiin, me safkataan, mennään nukkuun. Silleen tossa ei ole mitään aikaa, että me ehdittäis soittaa. Niin me ollaan ajateltu, että me palkataan meidän myyjä ja me löydettiin yksi hyvä myyjä ja me tehtiin sen kanssa sopimus. Tai se ei ole allekirjoittanut sitä vielä kaikkea niin kuin pari päivää sitten. Ja nyt yhtäkkiä tää äijä ei vaan vastaa meidän niin kuin puhelimeen. Joten tällaistakin voi sattua, mutta nyt meidän pitää vaan niin kuin keksiä ratkaisuja. Me koko ajan ollaan mietitty, että mitä meidän pitäisi tehdä. Mutta mun mielestä meidän tie ulos onneen on se, että me palkataan meille myyjiä. Koska meillä on siivoajia tarpeeksi. Meillä on siivoajia, jotka pystyis handlaamaan niin kuin 10 kertaa enemmän volyymia kuin meillä on nytten. Mutta meillä ei ole vaan näitä töitä, joten meidän pitää vaan saada joku myyjä palkattua. Joten jos sä oot hyvä myyjä, tai sä tiedät jonkun hyvä myyjä, niin saa laittaa IGS-kommenttia, tai muutenkin voi käydä follaa IGS mua, Joonatan.Lindholm. Ville, onko jotain sanottavaa tähän alkuun? No tossa aikaa sanoit sen kaiken. Mut lähdetään uuteen päivään hei. Lähdetään uuteen päivään. Siis mä en tiedä miksi mä äsken kuvannut, mutta mä tulin tähän rappuun ja mä just löysin jonkun Kela-kortin tosta. Ja mä en nyt ehdi palauttaa sitä sille tai etsiä sitä, että mä laitan sen vaan meidän tosta postiluukusta sisään. Niin illalla meidän pitää palauttaa tää Kela-kortti omistajalleen. Mä en tiedä miksi, onkohan tää joku social experiment tai jotain, mä en tiedä. Mutta tuolla ulkona on ihan hävyttömän kylmä. Niin ihan hävyttömän kylmä. Mä en tiedä miten tää olisi mahdollista. Mä muistan kun oli joku -5, mä valitin, että on kylmä. Mutta täällä on oikeesti joku -20. Okei, ei täällä edes tunnu niin kylmältä, koska täällä paistaa aurinko pitkästä aikaa, mutta tänne ei pitäisi olla laillista. Ja vielä vähän sellaista general life updatea mun elämästä. Mitä tässä nyt on lähiaikoina tulossa, niin mä oon hankkimassa ajokortin ja sit mulla on tulossa vanhoja-tanssit. Ja tää tilanne on vähän kriittinen, koska mun vanhoja tanssitaidot ei ole ehkä ihan huipussa ja ne on 5 päivän päästä, joten mun pitää ehkä vähän treenata tai jotain tällaista. Tuossa mun pari, mä en edes tiennyt, mutta se sanoi, että pari päivää sitten, että se oli joku entinen kilpotanssi. Se osaa ihan tyrhisti ne kaikki jutut ja mä en osaa mitään. Kun mun vanhemmat ja suku tulee kattoo, niin ehkä mun pitää vähän lokinaa, että mä näytän ihan hessuilta siellä, mutta joo. Ja sitten toi ajokorttijuttu, niin mä veikkaan, että mä saan ajokortin ehkä kuukauden sisällä. Mä toivoisin ehkä, että mä ehtisin tehdä sen noin nopea, koska mä osaan silleen ajaa. Of course mä vois olla parempi. Mut mun pitää esimerkiksi tehdä teoriakoe ja sit se ajokoe. Missä joku riskien tunnistamiskoulutus. Ja mulla on tänäänkin ajotunti. Sen takia mä itse asiassa lähdin tänne ennen Villeä, että mä ei safkaa kouluun. Ja sit mennä mun ajotunnille. Vahingossa varasin muuten mun teoriakokeen tanssien kenraaliharjoitusten päälle. Niin mun pitää yrittää siirtää sinne. Ei kai tähän väliin muuta. No, mä olin just safkaa tuolla koulun ruokalassa. Mä tulin nyt tähän aulaan ottaa, kun mulla on kohta ajotunti. Ja mä ilmoittaudun varakokeeseen, koska mulla on varakokeessa 3 koet. Joka on vähän rankka tilanne, mutta kyllä me tästä selvitään. No niin, ajotunti suoritettu. Mä kävin kaupasta hakee vähän evästä. Ja mä nyt ootan täällä, että Ville tulee tänne. Ja sit me mennään vähän ennen treeneihin kentällä. Forehead exposure. Niin, ja sen verran vielä tuosta ajotunnista. Ei ollut tällä kertaa kyllä mikään mestarisuoritus. Et silleen yleensä kun mä ajan,
mulla menee sillä aika hyvin, sillä ei kaasti mitään virheitä tälleen. Vaikka ei tänäänkään nyt ehkä mitään isompia virheitä tai silleen. Mut kyllä pari kertaa ei mennyt ihan putkeen. Joten kyllä mun pitää vielä treenaa enää ajokoet. Mut kyllä mä uskon, että se menee hyvin. Minä ja Ville, kun mä oltiin 16 eli joku vuosi sitten, me sanottiin okei, siinä päivän kun mä täytän 17 mulla ajokortti. Koska me haluttiin niinku se mahdollisimman nopea. Ville ei ole tehnyt se erikoislupa vielä. Mulla on erikoislupa, mutta mä en vielä osaa ajaa. Niin ei mennyt ihan putkeen. Näytetään tossa kesän 18. Ainakin jossain. Mä oon safkaamassa leipää. Mä kuvasin sitä klippiä kerran, mutta äsken ei kuulunut mitään, niin Ville on saapunut paikan päälle. Täällä ollaan. Mitäs herralle kuuluu tänään? Tänään kuuluu ihan hyvää. Nyt on koululla syömässä. Nyt sit kohti treenejä, niin mennään painaa. Mennään painaa. Siellä. Ja myös puhuttiin Ville housuista. Mitä mieltä jengi on? Mun mielestä nää ihan cold, mutta nää ei oo ihan mun heiniä. Mun heini on vähän tällaista. Ja sit me tarvitaan meidän money up, koska nää kengät on jotain... Tähän tarvitaan vähän upgradea. Nyt tarvii jotain. Kato. Mä transitionaan tähän metroon. Kato. Ja mun piti next time kuvaa, kun me ollaan kentällä. Tänne on saapunut yllätysvieras. Kuinka sä oot? Mitä sanoa? Haluatko toistaa mitä sanoit just 5 sekuntia sitten? Ei mitään. Mitä mun pitää lopettaa for? Se pitää lopettaa niin vittu Deinalain video. Siis, nää just sano mulle. Otu, teet sä YouTubea vielä, koska tiedät sä Ojas oli mun tiimissä viime kaudella. Sitten, tässä on. Sun pitää ihan oikeesti lopettaa tekemään näitä vlogia. Nyt tää on täällä. Ei mitään. Ojas, shouttaa sun jotain. Niin mulla ei tule mitään mieleen, just cut the video bro. Cut. Tee tällä. Transition. Mut Porsche, mä lupaan Porsche tänne. Joo, mutta sä... Sano quote of the day, Omar. Sano quote of the day. En ole miettinyt vielä quote of the day. Mun menee TikTokkiin etsii quote of the day. Quote of the day on every session is skip someone else getting ahead. Stay in the race. Mitä someone else every session skip someone else getting head. Mitä selitä? Ei, ahead. Meidän piti tulla etukäteen tänne treenaan, me luultiin me grindataan, mut meidät pistettiin työpuuhiin täällä. Meidän pitää viedä näille palle. Sit kun mä lopetan kuvaan, niin sä kannat. Joo, mä kannan näitä, Myöhään on joulu. Musta joulupukki. Mikä seuraavaksi? Seuraavaksi. Yeah, jengin sali, come on. No niin, jengin sali done. Mitä next? Nyt me lähdetään grindaa. Kyllä. Treenit. Huomenna peli. Nyt peli valmistava. Huomenna lähdetään tuohon PPI. Kyllä. Okei, treenit loppuu. Omar, kerro meille mitä kävi. Ei tarvitse sanoa mitään. Ei tarvi sanoa mitään. Voitto tuli. Meillä oli Sairas Passion, minä, Omar, 2 muuta äijää, Sairas Veska. Kaikki odds oli meitä vastaan. Valmentajat huijas sääntöjä, vastustaja huijas sääntöjä. Silti voitto. Jengi haluaa Robberi. Silti voitto kotia Inges ja pastas. Näin me muuvataan tää. Let's go. No niin, seuraavaksi vähän after training, Alepa. Let's go. No niin, mä palasin just himaa. Seuraavaksi ohjelmassa on, että mä vähän siivoon, koska täällä on aika likasta. Ja sitten sen jälkeen mä puhun yhden mahdollisen tulevan myyjän kanssa. Katon, jos se olisi hyvä meidän yritykseen. Ja sitten sen jälkeen käyn suihkus ja kaikkea tollaista perusjuttua. Ja katsotaan sitten, jos illalla mä teen vielä jotain vai mä nukkuu, koska huomenna peli, mut mä updatetaan sitten teitä siitä. Ja mä en tiedä, pitäisikö mun sanoa tässä videossa teitä vai sua, koska musta ei silleen tunnu, että mä oon joku sairas YouTubettaja, joka vaan sanoo teitä, niinku, että te ootte mun katsojia tai saat mun katsoja tai jotain tällaista, vaan musta vaan tuntuu, että mä vaan niinku pidän hauskaa ja kuvaan näitä videoita, jota en mä tiedä. Jos sillä on mitään väliä, niin kommentoikaa, pitäisikö mun sanoa teitä tai sua tai mitä vaan, niinku kun mä puhun kameralle. Palataan asiaan kohta. No niin, mä puhuin just ehkä
puoli tuntia yhden uuden mahdollisimman myyjän kanssa ja tein sellaisen vähän niinku työhaastattelun sille. Ja se vaikutti ihan hyvältä ja silleen todennäköisesti me otetaan se meille soittelee, että se sanoi, että se voi aloittaa huomenna. Niin me varmaan aloitetaan sen kanssa niinku yhteistyö, että se alkaa soittelee. Ja mä lähetän sille kaikki listat ja kaikki ohjeet ja sitten katsotaan, että miten homma lähtee käyntiin, että jos me pidetään se vai ei. Mutta ainakin alustavasti se vaikutti ihan mukavalta. Ja mä oon kuitenkin oppinut sen, tai me ollaan opittu, että moni asia on vähän niin kuin liian hyvä ollakseen totta. Että tossa, olisiko ollut viikko sitten, me löydettiin yksi semmonen tosi hyvä myyjä, joka vaikutti tosi mukavalta, vaikutti tosi asialliselta, vaikutti tosi asiantuntevalta. Ja se sanoi, okei, se voi aloittaa kohta, se voi soitella tällä viikolla 20-30 tuntia. Ja nyt se ei ole edes vastannut meidän viesteihin mitään, se ei ole allekirjoittanut sitä sopimusta. Ei ole niin kuin homma lähtenyt eteenpäin. Joten mä en halua innostua vielä, mä en halua sanoa mitään vielä. Niin kuin jos mä saatais toimia yritykselle, jos toi olisi mukava, mitä mukava. Mutta siis jos toi olisi niin kuin hyvä työntekijä meille, se auttaisi meitä oikeasti tosi paljon. Joten toivotaan parasta. Mä yritän itse ja myös Villekin yrittää niin kuin hoitaa asiat mahdollisimman hyvin ton työntekijän kanssa, että me saadaan se niin kuin mahdollisimman hyvälle alulle. Koska just kuten mä näytin tuota kalenteria, niin toi on niin kuin ihan järkyttävää. Eihän, niin kuin, mä en edes kehtaa sanoa, että mä oon yrittäjä tällä hetkellä. Koska ei tää homma niin kuin mene eteenpäin yhtään sille, jos mä oon rehellinen. Et esimerkiksi joku laittoi meille viestiä ja kysyi, jos me voidaan tulla esittelemään meidän yritystä johonkin. Mä en nyt muista mikä se oli, mutta johonkin tällaiseen niin kuin nuorten yritysmessuille tai johonkin. Ja mä vaan sanoin silleen ihan rehellisesti, tai en mä edes muista mitä mä sanoin sille, mutta silleen rehellisesti se syy oli se, että mä en koe itse tällä hetkellä, että mä oon siinä asemassa, että mä voin opettaa ketään yrittämisestä tai että mä voin edes sanoa, että mä oon yrittäjä. Vaikka mun kaikissa otsikoissa nyt lukee toi sen takia, että viimeisen just joku pari viikon aikana meillä on ollut ehkä 20 asiakasta, joka on niinku ihan, mun ei pidä hyväksyä tätä iteltään, tai meidän ei pidä hyväksyä tätä niinku iteltämme. Sen takia me nyt yritetään korjata tämä tilanne mahdollisimman nopea. Tällaista niin kuin oikeastaan yrittäminen on, että sä meet eteenpäin, sulla tulee ongelma. Sä meet eteenpäin, sulla tulee ongelma. Sä meet eteenpäin, sulla tulee ongelma. Ja jossain kohtaa sulla käy hyvä tuuri. Tai sä teet jonkun asian ja sä menestyt ja sit ihmiset sanoo, että sä menestyt yhtäkkiä. Joka ei ole ollenkaan totta. Silleen joku voi vaikka palata tähän videoon joskus myöhemmin. Koska mä tiedän, että esimerkiksi kesällä meillä tulee meneen tosi hyvin. Koska sanotaan, että suht iso juttu on tulla, sanotaanko näin. Ja sit kaikki sanoo, koska nyt tällä hetkellä kukaan ei tiedä, kuka mä oon. Kesällä, jos mä teen paljon rahaa, mulla menee tosi hyvin. Kaikki menee eteenpäin elämässä. Ja yhtäkkiä kaikki saa tietää, kuka mä oon. Sitten kaikki sanoo, että tää yhtäkkiä kokeili tätä yhtä juttua, tästä tuli menestynyt, täällä kävi tuuri, bla bla bla. Mutta se ei ole totta, koska ihmiset ei näe sitä. Että nyt on perjantai-ilta, kello on 9 ja mä vaan istun täällä yksin mun kotona. Mä soittelen jollekin tuleville mahdollisille myyjille, yritän rekrytoida niitä, yritän viedä asiaa eteenpäin. Melkein mikään ei onnistu. Mä tulin just treeneistä. Mulla oli tänään käytännössä 3 treenit tai 2. Ja mä menen aikaisin nukkuun, koska mulla on huomenna peli. Ja niin kuin elämässä ei oikein silleen tapahdu mitään. Mutta se, että sä pääset eteenpäin, se, että sä menestyt, niin se vaatii just tällaisia juttuja. Ja se on mitä moni ei näe. Ja sen takia mä haluan just tehdä näitä videoita. Että ihmiset näkee, että just elämä, kuten mä videon alussa sanoin, että elämä ei ole niinku all sunshine and rainbows. Vaan niinku, jos sä haluat nauttia sun elämästä tulevaisuudessa, niin sun pitää nyt nähdä se työ sen eteen, että sun elämästä tulee parempaa. Tähän semmonen loppuu sellainen pikku motivational speech. Ensi videossa palataan asiaan. Mä voin kertoa, mitä update on käynyt, jos me ollaan saatu näitä myyjiä lisää rekrytoitua, mitä menee yrityksellä, miten vaikka peli menee, joka on huomenna ja kaikki tällaisia juttuja. Niin ja no mulla oli viime viikolla peli ja se oli kauden eka peli 3-3, tein yhden maalin, pelasin ihan ok. Ja joo, eikä mulla muut. Nähdään ensi videossa. Kiitos kun katsoit, tai kiitos kun katsoitte.